Hyvät rouvat ja herrat, ohjelmallisessa tilaisuudessamme on nyt tullut hetki, kun edessä on illan viimeinen. Mutta ennen kuin eroamme, tahdon vielä käydä läpi klassisen paritanssin pas de deux perusteet. Paritanssi on taidemuoto, jossa ensimmäisenä otettiin käyttöön sukupuolikiintiöt. Normaalissa pas de deux:ssä naisten osuus on 50%, kun taas miehet poikkeavat jonkin verran. Vanhat roomalaiset suhtautuivat nihkeästi tanssiin. Kiikkero, tiedättehän, väitti jopa, että nemo saltaan sobrius. Kukaan ei tanssi selvinpäin, paitsi ehkä hullu. Ja kaikenlaisia kaappikiikkeroita sitä historia päällään kantaakin. Antiikin Kreikassa meno oli toinen. Kaikilla taiteen lajeilla oli omat muusansa. Tanssin muusa oli Terpsikore. Muusat asuivat Olymposvuorella. Paitsi alppilajien muusat Lillehammerissa. 1700-luvun Ranskassa otettiin käyttöön uutuus, joka väpäytti tanssin. Tämä keksintö oli trikoot. Sata vuotta myöhemmin suomalainen Elias Lönnrot oivalsi, että kahdesta polvipussisesta trikoosta saa yhden nelipolvisen trokeen. Ja keksi näin Kalevalan rytmin ja Sampo Karnevaalit. Mieleni minun tekevi, aivoni ajattelevi. Mieleni ajattelevi. Paritanssi kannalta ratkaisevaa oli valssin synty. Valssi näet mahdollisti kiinteän otteen daamista. Ja ote vahvistettiin Viinin tanssivassa kongressissa. Moni asia on muuttunut sitten kongressin päivien. Musiikki on muuttunut. Instrumentit ovat muuttuneet. Kun vielä takavuosien tanssipaikoissa voitiin kuulla tangoja soitettavan viululla, niin nykyään näkee viulua soitettavan tangoissa. Mutta itse tanssin perusasia ei ole muuttunut. Itse tanssin perusasia ei ole muuttunut. Yhä edelleen. Herra tarttuu daamin vasen käsi ja vie oikea käsi taakse. Askel sivulle viereen, niin, sivulle viereen, sivulle niin. Nyt se on auki ja nyt se on kiinni. Herra tarttuu daamin ja taivuttaa vasemmalle. Ja sittenkö taivuttaa, niin ei taivuta niin kuin insinööri ratakiskoa. Vaan taivuttaa hellästi. Hellästi. Jos daami sanoo naps, niin silloin taivuttaa liian paljon. No lopuksi vielä yksi etikettiasia. Kun herra tulee ensimmäinen kerta kumartaa daamille, sanoo, skävi dansa first eller hyry. Tanssitako ensi vai kuinkaan? Daami, kutkuta herralle vaelta. Ja kuiskutaan korvaa, ja tykkärät viskaa hörö first. Kuinka tää ensin? No, kuinka tuli suhtautua tällaiseen poikkeavaan kutkutukseen? Ja ammattilaisena sanoisin näin, että herran tulisi oikopäätä johdattaa tällainen kutkutukseen taipuvainen daami niin sanotusti pöhvätipoille. Kokemus on näitä osoittanut, että jos ihminen saa syyhyväiset jäälle, niin luonto hoitaa kyllä jäähyväiset syyhylle.